Luomuelintarvikepäivä on tarkoitettu kaikille, joiden työ liittyy ruokaan. Jos työpöydältäsi löytyy myyntiin, markkinointiin, viestintään, tuotekehitykseen, kansainväliseen kauppaan, ruokapalveluihin, ravintola-alaan tai vastuullisiin elintarvikkeisiin liittyviä teemoja, niin luomuelintarvikepäivä on juuri sinulle. Tänä vuonna teemana on kuluttajuus, ja vaikka itse sanonkin, mun mielestä me ollaan koottu tosi hyvä, mielenkiintoinen ja monipuolinen kokonaisuus tämän teeman ympärille. Iltapäivän paneelikeskustelussa meillä on jopa aito luomun aktiivikuluttaja. Uskon, että ruoka-alan ammattilainen saa paljon irti tästä ohjelmasta. Luomuelintarvikepäivässä parasta on tietysti ihmiset. Meidän huippuluokan puhujat Suomesta ja ulkomailta, joiden kanssa voi vaihtaa ajatuksia, mutta myös toiset kävijät. Me ollaan paljon saatu palautetta aikaisempina vuosina, että luomuelintarvikepäivän verkostoitumismahdollisuudet on aivan huippuluokkaa. Parasta on tietysti myös luomuruoka, jota saa aamiaisella, lounaalla ja päivän päätteeksi illallisella.